Moikka moi, Webopi tässä. Pikkusen erilainen video tänään. Nimittäin kuulin tuossa äskettäin, että Trump, tuo Yhdysvaltojen entinen presidentti, on aloittanut oman Truth Social-nimisen sosiaalisen median verkostonsa. Luonnollisesti nimihän ei voisi sopia paremmin kohdalle. Mutta verkosto on ollut aika mielenkiintoinen. Kun siitä ilmoitettiin, tai tehtiin julkistus, että semmoinen on vähän niin kuin tulossa, se tietysti esiversioon pääsivät erinäiset hupimiehet kiinni ja postasivat sen täyteen sopimatonta sisältöä. Sen lisäksi osoittautui, että kyseinen verkosto ei olekaan heidän omaa tekniikkaansa, vaan Trumpin tekniikkaporukka on ottanut Mastodonin, joka on siis avoimen lähdekoodin sosiaalisen median projekti, ja tehnyt siitä oman versionsa. Tässä ei olisi sinällään mitään vikaa, mutta Mastodonin käyttöehdot vaativat, että jos aiot tehdä Mastodonin päälle oman projektisi, sinun täytyy julkistaa oman projektisi lähdekoodi, jota Trumpin porukka tietenkään ei ole tehnyt, niin kuin julkistaminen olisi heidän vahva puolensa. Mutta sellainen suhteellisen jännittävä show on menossa sen kanssa. Katsotaan nyt, tuleeko tuosta mitään. Edelliset äärioikeistolaiset, nuo sosiaalisen median platformit ovat enimmäkseen olleet joko epäonnistumisia tai sitten surkuhupaisia. Esimerkiksi tietojen vuotaminen niiden kautta ja muut tietoturvaongelmat ovat olleet tähän asti aika massiivisia. Eiköhän tälle Trumpin uudelle yritykselle käy ihan samalla tavalla kuin niille muillekin jääneen marginaaliin. Webope kiittää ja kuittaa.